Haluan kertoa eräästä ystävästäni, johon tutustuin ensi kertaa talvella 13 vuotta sitten, helmikuussa 2002. Kyllä. Se on monelle teille myös tuttu henkilö. Hänestä kerrotaan Matteuksen evankeliumissa ensimmäisessä luvussa jakeessa 21. Ja mä luen sen kohdan. Ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Juutalaiset oli odottanut Raamatun ennustamaa Messiasta kauan. He odotti suurta kuningasta, joka tulee hallitsemaan ja tekemään suuren ja mahtavan Israelista. Ja he odotti Messiasta, joka tekee heistä menestyviä ja rikkaita. He saivat Messiaan, mutta miten? Hän olikin Jeesus, vapahtaja. Jeesus ei kelvannutkaan sitten juutalaisille. Tänä päivänä Jeesus on monille, myös nytkin juutalaisina, sanana vain pelkkä kirosana. No kun enkeli ilmoitti Joosefille ensimmäisen viestin tulevasta Messiasta, hän puhui vain Jeesuksesta. Sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Ilosanoma. Se alkaa sanalla Jeesus, ei Kristuksella, vaan lihaksi tulleella Jeesuksella. Onko se sama asia? Kristus on arvonimi, joka merkitsee Messiasta, voideltua, ja Jeesus, vapahtajaa. Niin kuin äsken luettiin Matteuksen evankeliumista 1, jakeesta 21. Paljon on maailmassa erilaisia jumalia. Ja tämä modernin maailman ihminen uskoo edelleen jumalaan. Suomessakin meillä ihmiset keskustelevat monesta jumalasta. Mutta vieroksuu, niin kuin me ollaan itse kukin todenneet, kun ollaan oltu evankeliumissa, Jeesus sanaa. Miksi? Maailma häpeää Jeesusta. Hän ei kelpaa heille. Kerran Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa 15. luvussa. Jakeessa 22. Jos minä en olisi tullut ja puhunut heille, ei heillä olisi syntiä. Nyt heillä ei ole, millä syntiänsä puolustaisivat. Jos me tunnustetaan Jeesus vapahtajan, meistä tulee niitä, jotka pitäisi vapauttaa. Ja meistä tulee köyhimmistä köyhimpiä. Jos sanotaan, että me uskomme Jeesukseen, me samalla tunnustamme oman syntisyytemme. Me emme selviä elämästä ja vielä vähemmän kuolemasta yksin. Me tarvitsemme apua Jeesukselta. Siellä, missä Jeesus on astunut esiin, siellä on murskattu ihmisen ylpeys. Todellisuus ja totuus on tullut näyttämällä ja ylpeys ihmisen ei kestä sitä. Jeesuksessa Jumala tuli sinun ja minun lähelle. Hän tuli elämän kivun keskelle. Hän oli jopa kaikkein kauheimpaan ja häpeellisempään syntiemme todellisuuteen ja hän otti nekin omakseen itselleen. Maailmassa on miljoonia jumalia, niin kuin äsken totesin. Mutta he eivät ole vapahteen, vaan voideltuja todellisuudessa epäjumalia. Mitä Jeesus kertoi hirveissä synnin kahleissa oleville vaeltaville ihmisille, joiden sydän on täynnä murhaa, Jumalan pilkkaa? Hän sanoi, antakaa minun pelastaa, antakaa syntinne ahdistuksenne, minulle ne kaikki ongelmat. Ei hän tuomitse, vaan pyytää, että saisi sinut ja minut pelastaa. Johanneksen evankeliumissa luvussa 12, jakeessa 47, sanotaan, en minä tullu maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailman. Samoin Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa jakeessa 17. Eli Johanneksen evankeliumin 3 ja jae 17. Pelastus sanoo. Paljon on erilaisia ihmisiä, urheilijoita, poliitikkoja, jotka on kiinni jäänyt valheesta. Ja miten on käynyt?
Ne on lopettanut jotkut elämänsä itsekin tai joutunut päihteisiin. Ja mistä tämä kaikki on johtunut? Synti on suuri häpeä ja sitä on vaikea ihmisen kestää. Mutta meillä Jeesus on kantanut meidän puolestamme Golgatalle häpeäkin. Meidän ei tarvitse kohdata sitä. Hän otti sinun häpeäsi harteilleen ristillä. Ja niin kuin Jesajassa sanotaan luvussa 53 jakessa 3. Hän oli ylenkatsottu, jota näkemästä kaikki kasvot peittivät. Hän otti, Jeesus otti sen osan, joka sinulle kuului ja antoi sinulle sen osan, joka hänelle kuului. Hän otti sinun sairautesi, jotta sä saisit hänen terveytensä. Hän otti sinun toivottomuutesi, jotta saisit hänen toivonsa. Ja myös hän otti sinun näköalattomuutesi, jotta saisit hänen ikuiset taivaalliset näkynsä. Mutta kiitos, meillä on tänään Jeesus vapahtajana. Syvälle elämän salattuihin kipuihin tuleva Jumalan poika, joka välittää köyhistä ja heidän kaikista murheistaan. Ja ensimmäisen Pietarin kirjeen 5. luvussa, jakeissa 6 ja 7 sanotaan, nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, että hän ajallansa teidät korottaisi, ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Meillä on itse kullakin ollut semmoisia tilanteita, että me ollaan huudettu Jeesusta apua. Pieniä murheita, isoja murheita. Mutta sitä varten Jeesus tuli ja sanoi, sinulle on annettu nimi Jeesus vapahtaja. Me saamme heittää pienemmätkin murheet hänelle, hän kantaa ne. Hän tuli ollakseen sinun henkilökohtainen vapahtaja kaikissa suurissa ja pienissä murheissa. Anna hänen olla sitä, mitä hän tahtoo. Ja elämäsi ahdistukset, pelot, surut, ilot hänen kanssaan. Elämäsi on helpompaa silloin. Ja mitä enemmän taakotat murheellasi Jeesusta, sitä enemmän hän iloitsee asioista. Hän tahtoo olla sinun vapahtaja. Itse en jaksaisi kulkea tätä tietä, jos minulla ei olisi vapahtajaa, jolle saa luovuttaa kaikki taakot. Tämän 13 vuoden aikana on tullut esille monia asioita, ongelmia. Ja sitten tässä Jumalan valtakunnan työssä nyt tässä viimeisen 3 vuoden aikana. Ja mä pysähdyn, kun ongelmia tulee ja luovutan ne Jeesuksen vastuulle. Ja sen jälkeen mä kieltäydyn määrätietoisesti murehtimasta niitä asioita enää itse. Ja kun ne murheet tulee uudestaan mun mieleen, mä totean, että ne kuuluu Jeesukselle ne murheet. Ei minulle enää, mä oon luovuttanut ne pois. Ja Raamattu ei turhaan sano, heittäkää kaikki murheet hänen päällensä, hän pitää teistä huolen. Ja tämähän oli ensimmäinen Pietarin kirje, luku 5 ja 7 ja Filippiläiskirjeessä luvussa 4 jakeessa 6. Meillä on myös ilonaihetta Herrassa. Niin kuin Filippiläiskirjassa 4 jakeessa 4 sanotaan, iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa Herrassa. Se ei tarkoita, että meidän täytyy hyppiä väkisin ilmaa lihassa, kun näin on kirjoitettu. Ei. Kun me luovutamme kaikki taakat, murheet Herralle, mitä meille jää? Meille jää vapaus silloin iloita Herrassa. Koska me ymmärretään, hän on meidän vapahtaja. Myös meidän seurakunnassa on viime vuosina tullut paljon uusia työalueita ja moni on myös taakottunut erilaisten murheiden ja huolten alla. Moni on joutunut huomaamaan, että tämä hengellinen työ, mitä me teemme, ei ole pelkkää juhlaa, riemujuhlaa, vaan se on välillä todella, todella taistelua. Ja itse, niin kuin totesin äsken, olen joutunut opettelemaan myös huolten heittämistä vapahtajan harteille. Ja ihan päivittäin joudun kilvoittelemaan sen kanssa. Se on pakko oppia, muuten taakat käy raskaiksi ja itse ei jaksa, koska omassa voimassa ei jaksa. Niin kuin äsken myös tuli tässä musiikin esille kylvan
laulussa. Me hengellisessä työssä joudutaan kohtaa kipeitä myös välillä, dramaattisia murheita, ja ne voi tulla meille todella raskaaksi, jos meillä ei ole vapahtajaa. Ja Raamattu sanoo myös ensimmäisessä korintolaiskirjeessä luvussa 4 jakeessa 2. Sitä tässä huoneenhaltijoilta ennen muuta vaaditaan, että heidät havaintaan uskolliseksi. Ja jos me ei turvata vapahtaa ja luovuta hänelle meidän taakkoja, me emme jaksa olla uskollisia. Kyse ei ole vain jostakin kliseestä, hengellisestä, vaan päivittäisestä kilvoittuvasta sinun ja minun osalta sisäisessä maailmassa. Ja toisessa korintolaiskirjassa luvussa 10 jakeessa 5 todetaankin, meidän on vangittava ajatuksemme kuuliaiseksi Kristukselle. Sinä ja minä, me ollaan varmaan tehty useita virheitä, mutta mikä niistä ei ole tehnyt tyhjäksi Jumalan suunnitelmaa sinun osalta ja hyvää tahtoa. Vaikka me tehdään virheitä, meidän tulee jatkaa uskollista Jeesusta seuraten ja olla voimallinen. Hän korjaa ne virheet ja niiden seuraukset. Ja minkä takia? Koska hän on vapahtaja. Ja hebrealaiskirja 4:5 sanookin. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksia, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin me, kuitenkin ilman syntiä hänellä ei ole. Jumalan rakkaus, se on sana, jota paljon kuullaan, ja rakkaus sana pelkästään. Mutta se ei ole sanahelinää, se on konkreettista ja elävää rakkautta. Se on sellaista rakkautta, että luonnollinen ihminen ei edes kestäisi sitä. Kun ihmissuku on kerran, että tullaan tuomitsemaan, yhä suurempia kauhistuksia on, että hyljätessään vapahtajan tällä maan päällä ihminen on hyljännyt iankaikkisen rakkauden. Jeremia sanoo luvussa 31 jakeessa 3. Iankaikkisella rakkaudella hän on sinua rakastanut. Jeesus Kristus, vapahtamme omistaa myös sinut. Ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 6, jakeessa 19 ja 20 todetaan. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on, jonka olette saaneet Jumalalta, ette ole itsenne omat, sillä te olette kalliisti ostetut. Kirkastakaa siis Jumalan ruumissa. Me voimme jättää uskossa myös unelmamme ja tarpeet kaikki Jeesukselle, sillä hän on luvannut pitää meistä huolta. Hän tietää parhaiten, mitä me tarvitaan. Silloin me saamme elää häiriöitä lähellä häntä ja hän hoitaa kaikki sinun ja minun asiamme. Matteus sanoo luvussa 6, jakeessa 33. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vankurskauttaan. Ja myös tässä Matteuksen evankeliumissa 6. luvussa Jeesuksen puheessa siinä jakeessa 24-34 Jeesus kehottaa kaikessa turvautumaan Jumalaan. Siis meillä on vapahtaja, joka on myös Kristus, voidotu kuningasten kuningas, herrojen herra. Ja tämä kuningasten kuningas ja herrojen herra on Raamatussa sanottu useassa kohtaa, myös ensimmäisessä Timoteuskirjassa 6. luvussa jakeessa 15 ja ilmestyskirja 17 jakeessa 14 sekä myös ilmestyskirjan 19 luku jae 16. Meillä on vapahtaja, hän tulee hallitsemaan tätä maailmankaikkeutta iankaikkista iankaikkiseen. Hän on meidän ystävä, veljemme. Lunastajamme Jeesus. Lopun aikaa, kun me eletään, niin Markuksen evankeliumissa luvussa 13, jakeessa 21-23 sanotaan. Ja jos joku silloin teille sanoo, katso täällä on Kristus tai katso tuolla, älkää uskoko, sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee. Ja he tekee tunnustekoja, ihmeitä, eksyttääkseen, jos mahdollista, valitut. He tekevät suuria ihmeitä, voimatekoja. He sanovat olevansa se oikea odotettu, voideltu Messias. Mutta he ovat vääriä Messia, Kristuksia. Me emme odota Kristusta, vaan Jeesusta Kristusta.
vapahtajaa, joka on voideltu. Ja lopuksi haluan vielä sanoa Jeesuksen ja Paavalin rohkaisevia sanoja, jotka löytyy Raamatusta Johanneksen evankeliumissa 14, se jakeessa 1 ja 3. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan, uskokaa minuun. Minun isän kodissa on monta asuisia. Jos niin ei olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja Jeesus sanoo jakeessa 6, Johanneksen evankeliumi 14 lukua, minä olen tie, totuus, elämä. Ei kukaan tule isän tykö muuten kuin minun kautta. Ja Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa 14.27 jakeessa, rauha minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheeni, älköönkö peljätykö. Ja Matteuksen evankeliumi 28 luku ja 20. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Ja myös meille, niin kuin Paavali rohkaisee Korinton seurakuntaa, myös nämä sanat lopun aikana myös meidän seurakunnissamme. Valvokaa, pysykää lujina uskossa, olkaa miehulliset, olkaa väkevät, kaikki mitä teette, tapahtukoon rakkaudessa. Isän Jumalan rakkaus ja Herramme Jeesuksen Kristuksen armo ja Pyhän Hengen siunaava osallisuus olkoon kanssasi, rakas ystävä. Aamen.